Hei pojat, ensiksikin ihan super iso kiitos tämmöisestä jutusta. Tämähän on ihan huikeeta. Ja mä paljastan nyt, että silloin kun Jouni tästä mulle ensimmäisen kerran laittoi koodia ja tästä puhuttiin, niin mä itkin kuin pikkulapsi. Ja mä olin niin otettu ja iloinen ja nytkin vähän meinaa silmää kostuttaa. Miksi? Miksi te teette tämän? No lähinnä siis sen takia, että koska tässä ollaan nimenomaan ollaan todella hyvällä asialla. Ja varsinkin se, että koska mä olen ikäni viettänyt täällä maaseudulla. Ja juurikin tämän takia eläinten ja eläinten hyvinvointi on mulle erittäin tärkeä asia. Ja tämä on se syy, minkä takia mä oon valmis panostamaan omaa aikaa, omaa työtäni tai se erittäin hienon asian puolesta. No mun näkemys on sillä lailla, että on hieno homma, että joku tekee tällaista hommaa niin sanotusti, että musta ei olisi tähän hommaan pitää huolta näistä eläimistä, niin mä haluan tehdä sitten oman osani sillä lailla, kun mä osaan tehdä sen, että kantaa korren niin sanotusti kekoon sillä omalla osaamisella. 18.4. vanhassa mestaris Kauhajoella. Haapasen Ossi, Hugo Össi ja minä, Aaltonen. Koko illan soittaa levyjä Phoenix Beach. Tulkaa sinne. Hei käänny. Ei olla matkalla, miks olla kiltti, jos voi olla pädi? Miks kohtais mitään tai ketään, kun voi vaan mennä läpi?